Kiviruukin osayleiskaavan luonnos on nyt nähtävillä. Tässä esityksessä kerrotaan suunnittelun tavoitteista, kaavoituksen nykytilanteesta, taustatiedoista ja esitellään kaavaluonnos pääpiirteissään. Nähtävillä olo aikana on mahdollisuus kertoa näkemyksesi suunnitelmasta. Lisätietoja saa kaavahankkeen verkkosivuilta. Kiviruukin alueen maankäytön muutostarve johtuu länsimetron rakentumisesta. Metron läntisimpään päähän halutaan monipuolista kaupunkia, asumisen lisäksi työpaikkoja ja palveluita, jotta metron kapasiteetti tulisi parhaiten hyödynnettyä molempiin suuntiin. Kaava-alueen pinta-ala on noin 70 hehtaaria. Kyseessä on melko laaja alue, mikä tarkoittaa, että muutos kestää kauan, jopa vuosikymmeniä. Tällä hetkellä kiviruukissa on Vajaa tuhat työpaikkaa ja vain muutamia asukkaita. Alueella on pien ja varastointia, ja se on rakennettu väljästi. Alueella on Fortumin voimalaitos, VTTn biotekniikkakeskus Bioruukki ja Ruuduksen kiviaineksen varastointialue, joka aiheuttaa jonkin verran ympäristöhäiriöitä. Kaupungin hallituksen tammikuussa 2019 hyväksymien tavoitteiden toteutuessa Kivirukin alueesta tulee monipuolinen kaupunkiympäristö, jossa on noin 10 000 asukasta ja 2 000 työpaikkaa, julkisia ja kaupallisia lähipalveluita. Osa yleiskaava mahdollistaa alueella orastavan klintek klusterin kehittämisen. Tähän liittyy muun muassa VTTn bioruukki, joka jo toimii alueella. Tavoitteena on vahvistaa Länsimetron läntisimmän pään elinvoimaisuutta ja tukea kestävää kaupunkiliikkumista, kävelyä, pyöräilyä ja joukkoliikenteen käyttöä. Alueen virkistysmahdollisuuksia ja ekosysteemipalveluita eli luontohyötyjä ihmisille kehitetään. Toteutuessaan kaikki edellä mainitut tavoitteet edesauttavat myös Espoon kaupungin ilmastotavoitteiden saavuttamista, ilmastonmuutoksen hillintää ja siihen sopeutumista. Kiviruukin osa-yleiskaavalla edistetään cleantech klusterin syntymistä alueelle. Clintech garden hanke on alueen kehittymisen katalysaattori. Clintech gardenista visioidaan tieteen, tutkimuksen osaamisen, bisneksen, kulttuurin ja osallisuuden kohtaamispaikka ja yhteistyön mahdollistaja. VTTn bioruukki toimii jo alueella ja Omnian vetämä Clintech garden hanke on käynnistymässä alueen keskeiselle sijainnille. Kyseessä on oppilaitos, joka toimii palvelualustana myös kaupungin osan muille toimijoille ja avautuu myös asukkaille. Vireillä oleva kiviruukin osayleiskaava on tarpeen Clint Garden hankkeen toteuttamiselle, koska kyseinen alue on nyt kaavoissa osoitettu teollisuudelle ja varastoinnille. Ja sitten hieman lisää kaavoituksen nykyään. Suomessa maankäyttö- maankäyttöä ja rakentamista ohjataan kolmen tasoisilla kaavoilla. Maakuntakaava on näistä yleispiirteisin. Alue on voimassa olevan maakuntakaavan mukaan taajamatoimintojen aluetta. Maakuntakaavan muutos, uusi maakaava 2050, on ehdotusvaiheessa ja siinä kiviruukin alue kuuluu pääkaupunkiseudun ydinvyöhykkeeseen. Alueen merkitys pääkaupunkiseudun rakenteessa siis korostuu entisestään. Kiviruukin osa yleiskaavan luonnoksessa esitetty maankäytön muutos on maakuntakaavojen mukaista ja edistää näiden toteutumista. Maakuntakaavasta siirrytään kaupungin oman kaavoituksen piiriin yleis- ja asemakaavoituksiin. Tässä esitetään yleiskaavatilanne. Yleiskaavoilla ratkaistaan alueiden maankäyttö ja liikkuminen yleispiirteisellä tasolla osoitetaan rakentamisen ulkopuolelle jäävät laajat viheralueet sekä rakennettavien alueiden pääkäyttötarkoitukset. Alueella voi olla muitakin toimintoja. Esimerkiksi asuntoalueella voi hyvin olla työpaikkoja, kauppoja, palveluita, puistoja ja niin edelleen. Yleiskaavoissa osoitetaan liikenteestäkin vain keskeiset asiat, kuten päätiet ja kadut sekä raideliikenteen yhteydet. Yleiskaavoitusta varten tarvitaan monipuolista tietoa. Suurin osa tiedosta on ollut käytettävissä jo kaavaluonnoksen valmistelussa. Osa selvityksistä on meneillään tai juuri käynnistymässä. Esimerkiksi ilmastonmuutoksen hillintään ja sopeutumiseen liittyvää tietoa ollaan tuottamassa tämän vuoden aikana. Yksi keskeinen tietoalueen suunnittelussa on ollut ympäristöriskitieto johtuen. VTTn bioruukin toiminnasta alueella. VTT on väistänyt Otaniemestä pois ja nyt halutaan varmistaa, että toiminta kiviruukissa voi jatkua siitä huolimatta, että alueelle tulee asukkaita ja toimistopainotteisia työpaikkoja. Luonnoksen nähtävillä oloaikana pyydetään tämän vuoksi tukesin lausunto ympäristöriskeistä. Tässä on kuvituskuva, joka on otettu luontoselvityksestä, ja siitä voidaan huomata, että luontoarvojen puolesta alue kestää hyvin suunnitelun muutoksen teollisuusaluetta, kun on. Kiviruukissa on nyt vajaa tuhat työpaikkaa. Elinkeinoelämän kehityksestä on tuotettu kaupunkitasoista tietoa, jota on hyödynnetty erityisesti kiviruukin alueen työpaikkojen tulevaisuuden hahmottamisessa. Kaupungistumisen myötä monet nykyiset teollisuus- ja työpaikkaalueet muuttuvat, kun kaupungin väestö kasvaa. Muutoksessa pyritään huolehtimaan, että alueella voi myös tulevaisuudessa olla työpaikkoja, vaikkakin niiden luonne muuttuu. Kaupunkitasoisessa tarkastelussa työpaikkojen määrän ennustetaan kaksinkertaistuvan vuoteen 2040 mennessä Kattilalaakson pienalueella, joka on tilastoalue kasvu kohdistuu nimenomaan kiviruukin alueelle, ei oma kotitaloalueelle. Kuitenkin kannattaa muistaa, että kaava vain mahdollistaa yritysten sijoittumisen alueelle. Yksi kaavoituksessa tarpeellinen ja tärkeä tiedon laji on alueen asukkaiden ja toimijoiden kokemuksellinen paikallinen tieto. Heti kaavaprosessin alussa järjestettiin asukastilaisuus sekä kysely otsikolla Meidän Espoonlahti ja Kivenlahti laajemmalle alueelle kuin vain Kivirukin osayleiskaava. Yleisötilaisuudessa oli paikalla kymmeniä ihmisiä ja kyselyyn vastasi 250 ihmistä. Kartalle saatiin 2400 paikannusta kokemuksellista tietoa. Kuten usein tämän tyyppisissä kyselyissä, valtaosa paikannuksista kohti virkistystä ja viheralueita. Huomattakoon, että kyselyn alue oli tosiaan kiviruukkia laajempi. Rakentamistakin kommentoitiin. Vastaajat lisäsivät uutta asuinrakentamista erityisesti länsiväylän varteen ja tänne kiviruukin alueelle. Asukkaiden kokemuksellinen tieto on pystytty ottamaan melko hyvin huomioon suunnittelussa. Katsotaanpa sitten itse suunnitelmaa, joka on nyt siis kommentoitavana. Kaavamerkinnät ja määräykset heijastavat kaupunginhallituksen aseittamaa tavoitetta luoda toiminnoiltaan sekoittunutta ja monipuolista kaupunkia Länsimetron päätepysäkin läheisyyteen. Koska alueelle tavoitellaan 10 000 asukasta, asuminen on kerrostaloissa. Yleiskaavassa ei kuitenkaan osoiteta kerroskorkeuksia eikä anneta määräyksiä koskien rakentamista. Osoitetut asuntoalueet ovat suurkortteleita, joilla sallitaan myös liike- ja toimitiloja, jotka sisältävät myös kaupunkimaisia puistoja ja korttelipihoja. Asuntoalueita on kolmen tyyppisiä. A, A1 ja A-C. A1-alueella on herkkien kohteiden rajoite johtuen VTT-bioruukin vaatimasta suojavyöhykkeestä, joka on myös merkitty ympyrällä. A C-korttelit sijoittuvat metroaseman läheisyyteen ja niille voisi sijoittua enemmän myös muita toimintoja asumisen lisäksi, esimerkiksi palveluita ja liiketiloja. Asumisen sijoittamista voidaan tutkia myös korttelin TP kautta A, PY sekä Omnian Clinton Gardenin korttelin TP kautta P tässä metroaseman lähellä, jossa olisi kyse oppilastoimintaan liittyvästä hoiva-asumisesta. 10 000 asukasta varten tarvitaan kouluja ja päiväkoteja. Yhtenäisperuskoululle on varattu julkisten palveluiden ja hallinnon alue PY ja päiväkorit sisältyvät asuinkortteleihin. Kivirukin aukion ja ruukintien läpi on osoitettu joukkoliikenteen runkoyhteys, joka voi myös olla raide. Alue on pääosin rakennettua, mutta alueen itäosaan jää metsäistä virkistysaluetta. Rakennetullakin alueella on aina vihreää. Korttelipuistoja, katupuita ja viheryhteyksiä, joiden sijoittamisessa on otettu huomioon tietoliitooravien liikkumisesta alueella. Havainnekuvissa myöhemmin näkyy, minkälaisia viheralueet esimerkiksi voisivat olla. Alueen muutos on voimakas, eikä se tapahdu yhtäkkiä. Toteutuminen kestää 20, jopa 30 vuotta. Arviossa on vain toteutumisen järjestys. Metroaseman lähellä olevat korttelit toteutunevat ensin, ja mukana on myös tieto maanomistajien ja toimijoiden tulevaisuuden suunnitelmista muissa sijainneissa. Kaupunki omistaa julkisille palveluille, yhtenäisperuskoululle ja päiväkodille osoitetun PY-korttelin, joten alueen keskeiset lähipalvelut on mahdollista toteuttaa etupainotteisesti. Muutoin alueelle laaditaan asemakaavoja osa-alue kerrallaan vuoteen 2050 mennessä maanomistajien aloitteesta. Seuraavaksi katsotaan osa yleiskaava luonnoksen havainneaineisto, joka on laadittu yleis- ja asemakaavoituksen välitarkkuudella. Rakennuksia ei ole suunniteltu, vaan ne havainnollistavat, millaiseksi kaupunkikuva muodostuu, kun alueelle, alue muuttuu voimakkaasti. Havainneaineisto auttaa varmistamaan, että alueelle mahtuu 10 000 asukasta ja 2000 työpaikkaa ja tarjoaa ideoita jatkosuunnittelua varten. kiviruukin osa yleiskaavan luonnos on siis nähtävillä toukokuun 22. päivään saakka, johon mennessä voit jättää mielipiteesi kaavaluonnoksesta. Kommentit otetaan huomioon yleiskaavaehdotuksen valmistelussa, kun arvioidaan osa yleiskaavan vaikutuksia. Kaavaehdotus tulee aikanaan myös nähtäville, jolloin siitä on vielä mahdollisuus jättää muistutus. Kaavan aineistot löytyvät verkkosivuilta ja lisätietoja voi kysyä kaavan valmistelijoilta. Sähköpostiosoitteemme ovat muotoa etunimi.sukunimi.espo.fi.